Hyvä yleisö siellä kotiruutujen ääressä. Tervetuloa Global Compact Network Finlandin ensimmäiseen tapahtumaan. Me todellakin tavataan nyt ensimmäistä kertaa tälle etäyhteyksillä. Tarkoitus oli järjestää suuri starttitapahtuma, mutta koska tämän koronaepidemian takia ollaan nyt enemmän kaikki vetäydytty kotioloihin niin, ja omiin työskentelypisteisiin, niin saimme järjestettyä tällaisen webinaarin. Nyt niin, että yleisöäkin pääsee todella paljon mukaan. Global Compact on maailman suurin yritysvastuualoite. Se on YK:n yritysvastuualoite, joka perustettiin 20 vuotta sitten, ja itse asiassa tänä vuonna juhlitaan Global Compactin 20-vuotisjuhlaa. Global Compact perustuu YK:n kansainvälisiin sopimuksiin ja julistuksiin, ja siihen sitoutuneet yritykset edistävät näitä periaatteita sekä kestävän kehityksen tavoitteita. Global Compact tarjoaa valtavan määrän tietoa ja työkaluja niille yrityksille, jotka haluavat sitoutua tähän aloitteeseen ja edistää oman liiketoimintansa vastuullisuutta näiden tavoitteiden mukaisesti ja näiden työkalujen avulla. Nyt kun me ollaan saatu myös Suomeen oma paikallisverkosto, joka täyspainoisesti aloitti tämän vuoden alussa, meillä on tavoitteena, kuten äsken vuosikokouskin vahvisti, se, että me tullaan tuomaan näitä YK:n tarjoamia työkaluja ja sitä valtavaa tietomäärää, tietopakettia, joka YK:n Global Compact New Yorkin nettisivuilta löytyy lähemmäksi suomalaisia yrityksiä ja tehdä ne konkreettisemmaksi. Me halutaan muodostaa sellainen verkosto, vahva vastuullisuusverkosto sellaisista yrityksistä, jotka ovat kiinnostuneita edistämään oman liiketoimintansa vastuullisuutta pohjautuen YK:n periaatteisiin ja kestävään kehitykseen. Näistä tilaisuuksista tulee myöhemmin tietoa ja toivotan kaikki, jotka ovat vähänkin tästä Global Compact-asiasta kiinnostuneita olemaan yhteydessä ja annan mielelläni lisätietoa. Mutta se on tässä yhteydessä sanottava, että kun ollaan tämän koronaepidemian keskellä eletty, meidän kaikkien arki ja elämä on muuttunut mullistavalla tavalla ja tunnemme suurta huolta niin terveydestä kuin taloudesta, niin on sanottava, että koronakriisi ei ainakaan ole työntänyt vastuullisuustavoitteita etäämmäksi ja kauemmaksi, vaan vastuullisuustyölle on entistä suurempi tilaus ja tarve, ja tässä rintamassa, vastuullisuustyön eturintamassa, ovat yritykset. Erityisesti suomalaiset yritykset, joilla on valtavasti osaamista, teknologiaa ja ratkaisuja, ratkaista näitä globaaleja haasteita, joita maailmassa riittää. Mä toivotan teidät, yritysten edustajat, lämpimästi mukaan Global Compact Network Finlandin työhön edistämään kestävää kehitystä ja luomaan kestävää kasvua. Tervetuloa tähän webinaariin. Sami Lundgren, UPM:n yritysvastuujohtaja ja samaan aikaan Global Compact Finlandin hallituksen puheenjohtaja. Tervetuloa tähän munkin puolesta. Meillä oli tosiaan ajatus, että olisi isosti lanseerattu tänään Global Compact Suomessa liikenteeseen. Meillä oli korkean tason osallistujia buukattu ja hyväksytty, mutta tiedätte kyllä, mitä tapahtui. Te olette siellä, me ollaan täällä, meillä on maksimimäärä täällä ja maksimietäisyys, millä me voidaan puhua toistemme kanssa. Mutta haluttiin kuitenkin käyttää tämä tilaisuus hyväksi. YK on Global Compact ja YK ylipäätään omistaa kestävän kehityksen tavoitteet ja yrityksillä on niissä äärimmäisen suuri rooli. UPM on ollut mukana Global Compactissa. Me taidettiin olla kolmas Nokian ja Stora Enson jälkeen, muistaakseni 2003. Ja me hypättiin mukaan niin sanottuun liidiin 2016. Siinä on muutama kymmenen yritys, jotka aktiivisesti tekee yhteistyötä globaalisti eri vastuullisuusaloitteiden puitteissa. Ja yksi näistä, johon me ollaan keskitytty, on ollut SDGt. Global Compactilla on tällainen työryhmä SDGiden raportoimiseksi siitä, miten niitä viedään käytäntöön. Ja haluttiin tässä tilaisuudessa tänään järjestää webinaari, jossa oikeasti kerrotaan yksi tapa, miten SDGitä voi yrityspuolelta ottaa huomioon, miten niiden kanssa voidaan pelata. Tämä ei välttämättä ole ainoa tapa, ei ehkä edes paras tapa, mutta on upeamman tapa. Ja siitä kuulette tänään lisää. Eli on tehty tällainen järjestely, että kaksi mun kollegaa, Anna Palomäki ja Robert Taylor, on nauhoittanut etukäteen esitykset. Teillä on mahdollisuus kysyä kysymyksiä, eli siellä näkyy chattiruutu, sellainen puhekupla oikeassa yläkulmassa.
tehdään niin, että Annan esitys tulee ensin. Laittakaa chattiin kysymyksiä, mitä tahansa teille tulee mieleen. Ja sen jälkeen pidetään tauko. Anna seuraa linjoilla. Ja joko Anna, Lenita tai minä, niin vastaillaan niihin chatteihin. Mutta tällä puhuen lähdetään liikenteeseen. Eli otetaan ensimmäinen esitys. Hei vaan ja tervetuloa munkin puolesta. Mun nimi on Anna Palomäki ja mä työskentelen UPM-vastuullisuustiimissä. Valitettavasti vallitsevista olosuhteista johtuen en tänään ole paikan päällä Helsingissä Lenita ja Samin kanssa, mutta onneksi tämä nykyteknologia mahdollistaa esityksen pitämisen täältä Tampereelta käsin myöskin. Eli mä kerron teille tänään meidän viime vuonna UPM:llä läpiviemästä projektista, jossa me käytiin läpi nämä YK:n kestävän kehityksen tavoitteet ja analysoitiin ne, jotta löydettiin ne tavoitteet, jotka on UPM:lle tärkeimpiä ja joihin me voidaan yrityksenä eniten vaikuttaa. Ensin ihan muutama sana näistä kestävän kehityksen tavoitteista, että mitä ne on. Eli nämä on 2015 vuonna YK:n jäsenvaltiot asettanut 17 kestävän kehityksen tavoitetta, eli englanniksi Sustainable Development Goals. Tämä SDG on semmoinen lyhenne, jota aika paljon tässä yhteydessä näkee käytettävän. Ja niitä tukevat 169 alatavoitetta, jotka pyrkii vastaamaan maailmanlaajuisiin taloudellisiin, yhteiskunnallisiin ja ympäristöhaasteisiin. Ja me UPM:llä ollaan sitouduttu edistämään näitä kestävän kehityksen tavoitteita, ja me ollaan tunnistettu ne tavoitteet ja alatavoitteet, joihin me voidaan toiminnallamme eniten vaikuttaa. Ja minkä takia nämä kestävän kehityksen tavoitteet sitten on tärkeitä? Ne on tärkeitä sen takia, että kaikkien toimijoiden, valtioiden, yrityksien, organisaatioiden ja ihan yksilöidenkin ympäri maailmaa pitäisi yhdessä ponnistella näiden globaalien haasteiden, kuten ilmastonmuutoksen ja ympäristöongelmien ratkaisemiseksi. Ja nämä YK:n kestävän kehityksen tavoitteet tarjoaa aidosti kansainvälisen viitekehyksen, jonka puitteissa me voidaan yhdessä toimia näiden päämäärien saavuttamiseksi. Ja yrityksillä on erittäin keskeinen rooli näiden kestävän kehityksen tavoitteiden saavuttamisessa, ja meidän täytyy todellakin toimia nyt ja tarvitaan nopeita toimia, jos me halutaan nämä tavoitteet vuoteen 2030 mennessä saavuttaa. Ja on tärkeää, että yritykset tunnistaa oman toimintansa ja tuotteidensa ja ratkaisujensa vaikutukset näihin kestävän kehityksen tavoitteisiin. Ja on sen jälkeen, kun ne vaikutukset on tunnistettu, niin on tärkeää, että yritykset asettaa omia kunnianhimoisia tavoitteita, jotka edistää samalla näitä YK:n kestävän kehityksen tavoitteita. Ja Global Compact Lead-yhtiönä UPM haluaa olla edelläkävijä tässä asiassa ja osaltaan näyttää esimerkkiä muille yrityksille. Ja tässä sitten kuvattuna lyhyesti, miten me ollaan UPM:llä edistetty tätä meidän 2030 vastuullisuusohjelmaa. Eli vuonna 2015 me sitouduttiin UPM:n omiin kunnianhimoisiin vastuullisuustavoitteisiin vuodelle 2030. Ja silloin vuonna 2015 me myöskin ensimmäisen kerran käytiin läpi nämä YK:n kestävän kehityksen tavoitteet ja valittiin sieltä 6 meille tärkeintä. Ja vuonna 2017 me liityttiin tämmöiseen Reporting on the SDGs-työryhmään, missä me yhteistyössä muiden yritysten kanssa kehitettiin näihin YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin liittyvää yritysten raportointia. Ja sitten tosiaan tämä projekti, joka me viime vuonna vietiin läpi, jossa me analysoitiin uudelleen ne kaikki 17 kestävän kehityksen tavoitetta ja erityisesti ne 169 alatavoitetta, jotta me pystyttiin arvioimaan, onko ne vuonna 2015 valitut tavoitteet vielä meille ne tärkeimmät vai onko tarpeen tehdä muutoksia. Ja tässä analyysissä tosiaan kiinnitettiin erityistä huomiota niihin alatason tavoitteisiin, koska ne on niitä, jotka konkreettisesti antaa niitä toimia, mitä yritykset voi tehdä ja mihin me voidaan sitoutua. Ja
Me myöskin jatkuvasti seurataan näitä meidän tavoitteiden edistymistä. Me vuosittain meidän vuosikertomuksessa raportoidaan näistä UPM:n omista 2030 vastuullisuustavoitteista ja niiden edistymisestä. Ja me nostetaan rimaa, mikäli nämä tavoitteet on saavutettu etuajassa tai muuttuvan maailman tarpeisiin tarvitaan uusia tavoitteita. Ja tästä yksi esimerkki on meidän viime vuoden lopussa asettama uusi tavoite, UPM:n 2030 vastuullisuustavoite, YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin vaikuttavien tuotteiden ja palveluiden kehittäminen, jossa me siis pyritään tuotekehitysvaiheessa ottamaan huomioon, miten se tuleva tuote mahdollisesti tukee näitä YK:n kestävän kehityksen tavoitteita. Sitten seuraavaksi mä kerron vähän yksityiskohtaisemmin siitä, miten me se analyysi tehtiin ja esittelen ne 6 tärkeimmäksi valittua tavoitetta ja niiden 12 alatavoitetta. Eli tässä tämmöinen kaaviomallinen kuvaus siitä, miten se analyysi niiden tärkeimpien tavoitteiden löytämiseksi etenee. Eli tässä me käytettiin apuna Global Reporting Initiativein ja Global Compactin laatimaa ohjetta yrityksille siitä, kuinka yritysten tulisi arvioida omaa vaikutustaan näihin kestävän kehityksen tavoitteisiin. Eli ensimmäiseksi mietitään sitä, että onko meillä yrityksenä merkittävä vaikutus tähän kyseiseen alatavoitteeseen. Ja mikäli meillä ei ole merkittävää vaikutusta, niin silloin se tavoite ei ole meille olennainen. Mutta jos meillä on merkittävä vaikutus, niin sen jälkeen voidaan siirtyä näihin jatkokysymyksiin. Eli pohditaan sitä, että voiko meille aiheutua riskejä, jos tätä alatavoitetta ei saavuteta tai me ei itse toimita aktiivisesti sen edistämiseksi. Ja pohditaan myöskin sitä, että mitä mahdollisia uusia liiketoimintamahdollisuuksia tämä alatavoitteen edistäminen voi tuoda meille. Ja lisäksi me katsottiin myöskin näitä yhtymäkohtia, joita näillä tavoitteilla oli UPM:n vuosittain toteutettavaan olennaisuusarviointiin, UPM:n omiin 2030 vastuullisuustavoitteisiin ja tietysti myöskin meidän Bioforest-strategiaan. Ja jos kaikkiin näihin kysymyksiin vastaus oli kyllä, niin silloin tämä alatavoite määriteltiin erittäin tärkeäksi UPM:lle. Ja näin läpikäymällä päädyttiin sitten niihin 12 alatavoitteeseen ja näihin 6 ylätason tavoitteeseen. Eli tässä näkyy nyt sen 2019 vuoden analyysin tulokset. Vasemmalla näkyy noin vuonna 2015 alun perin valitut 6 tavoitetta ja oikealla sitten 2019 vuonna uudelleenarvioinnin jälkeen valitut. Eli ei suuria muutoksia, siellä on 2 tavoitetta vaan vaihtunut. Mä hetken päästä kerron vähän lisää perusteluja näille valituille ja sitten myöskin perusteluja sille, että miksi nuo 2 tuolta on jäänyt pois. Ja sen jälkeen, kun me oltiin yhtiötasolla tehty tämä analyysi, niin me lähdettiin käymään läpi meidän liiketoiminta-alueita, keskusteltiin meidän liiketoiminta-alueiden edustajien kanssa. Meillähän on 6 melko erilaista liiketoiminta-aluetta, joilla on erilaisia tuotteita ja toimintoja, joten sen takia oli tärkeää käydä nämä kaikki heidän kanssaan läpi ja keskustella ja saada heidän näkemyksensä siitä, että onko nämä UPM:lle yhtiötasolla ne tärkeimmät tavoitteet, ja lisäksi keskustella siitä, että onko mahdollisesti jotain sellaisia tavoitteita, jotka olisi niin kuin näistä kestävän kehityksen tavoitteista heidän liiketoiminta-alueelle tärkeitä, vaikkei ne välttämättä ole UPM:lle yhtiötasolla niin merkittäviä. Ja tosiaan saatiin validoitua meidän liiketoiminta-alueiden edustajien kanssa, että nämä on ne UPM:lle tärkeimmät 6. Ja nyt mä seuraavaksi esittelen lyhyesti nämä 6. Eli ensimmäisenä tavoite numero 6, puhdas vesi ja sanitaatio. Ja sieltä alatavoite 6.3, veden laadun parantaminen vähentämällä saasteita ja vesistöpäästöjä. Ja tähän perusteluna se, että me ollaan merkittävä vedenkäyttäjä, meidän tuotannossa käytetään paljon vettä ja sitä kautta meillä on suuri vaikutus veden laatuun ja jäteveden määrään. Eli
meidän täytyy vastuullisesti ja asianmukaisesti huolehtia meidän tuotannossa käytettävästä vedestä ja meidän jätevesistä, jotta me ei aiheuteta niin kuin haitallista vaikutusta. Sitten tavoite 7, edullista ja puhdasta energiaa, ja sieltä alatavoitteet 7.2, uusiutuvan energian lisääminen, ja 7.3, energiatehokkuuden parantaminen. Ja nämä oli myöskin aika itsestään selvästi meille erittäin tärkeitä, koska meillä on UPM:n omissa 2030 vastuullisuustavoitteissa suoraan tavoitteet, jotka tähtää uusiutuvan energian osuuden lisäämiseen ja myöskin energiatehokkuuden parantamiseen. Eli me jo meidän omilla UPM:n 2030 tavoitteilla suoraan edistetään myöskin näitä YK:n kestävän kehityksen tavoitteita. Ja tietysti UPM on myöskin suuri energian tuottaja, ja me tuotetaan paljon hiilidioksidivapaata energiaa, millä on myöskin positiivinen vaikutus tähän, tämän tavoitteen saavuttamiseen. Sitten tavoite 8, ja sieltä alatavoitteet 8.2, taloudellisen tuottavuuden lisääminen, 8.5, ihmisarvoinen työ, ja 8.8, turvalliset työympäristöt. Ja nämä on kaikki meille erittäin tärkeitä, ja meidän Bioforest-strategian toteuttaminen edistää suoraan näitä kaikkia. Eli meille on toki tärkeää olla taloudellisesti tuottava ja kannattava, mutta tehdä se kestävällä ja vastuullisella tavalla. Ja tämmöiset työntekijöiden oikeaan ja oikeudenmukaiseen ja tasa-arvoiseen kohteluun liittyvät teemat on myöskin meillä meidän kulttuurissa hyvin vahvasti itsestäänselvyyksiä, samoin kuin tämä 8.8 turvalliset työympäristöt on meille ehdoton prioriteetti numero 1, eli safety first on se, mistä aina lähdetään liikkeelle. Sitten tavoite 12, vastuullista kuluttamista, sieltä alatavoitteet 12.2, luonnonvarojen kestävä käyttö, 12.4, kemikaalien jätteen kestävä hallinta ja 12.5 jätteen vähentäminen ja kierrättäminen ja materiaalien uudelleen käyttäminen. Myöskin nämä on kaikki vahvasti läsnä meidän toiminnassa jo tällä hetkellä. Eli käytetään materiaaleja tehokkaasti, ja meillä on paljon omia hankkeita, jotka tähtää jätteen määrän vähentämiseen ja myöskin tämmöisten uudelleen käyttökohteiden kehittämiseen jätteille. Et esimerkkinä tämä meidän Rough Cycle-konsepti, jossa Raflatakin asiakkailta kerätään tätä tarrajätettä, jota sitten käytetään meidän UPM Profit-terassimateriaalin valmistukseen. Ja tavoite numero 3, ilmastotekoja. Ja tämä on tietysti erittäin ajankohtainen ja tärkeä aihe tällä hetkellä. Lähestulkoon kaikille varmasti, mutta erityisesti meille, koska meillähän on toki iso vaikutus tähän tavoitteeseen sitä kautta, että meidän tuotannosta syntyy hiilidioksidipäästöjä, mutta myös sitä kautta, että me omistetaan paljon metsiä, me istutetaan paljon metsiä ja hoidetaan metsiä, jotka toimii hiilinieluina. Ja lisäksi meidän vastuulliset tuotteet tarjoaa vaihtoehtoja fossiilisille raaka-aineille. Ja tässä on myöskin hyvä esimerkki sellaisesta tavoitteesta, jossa me ollaan meidän omaa UPM 2030 vastuullisuustavoitetta kiristetty, jotta pystytään paremmin vastaamaan tämänhetkisiin tarpeisiin. Eli me viime vuoden lopussa kiristettiin meidän CO2-vähennystavoitetta. Ja tosiaan täältä valittu alatavoite on 13.1. Ja seuraavaksi tavoite numero 15, maanpäällinen elämä. Ja tämäkin tietysti itsestään selvästi oli meille erittäin tärkeää, koska me halutaan käyttää ja hoitaa meidän metsiä vastuullisesti. Ja hyvinvoivat metsät on kaiken meidän tekemisen lähtökohta, ja meille yrityksenä metsät on se elinehto. Ja täältä tavoitteet 15.2 ja 15.5. Sitten ihan muutama sana näistä tavoitteista, jotka jätettiin pois. Eli tavoite 3, terveyttä ja hyvinvointia.
tämä on hyvä esimerkki semmoisesta tavoitteesta, missä tuo otsikko ei anna ihan täyttä kuvaa siitä sen tavoitteen alatavoitteista ja sisällöstä. Eli terveyttä ja hyvinvointia kuulostaa siltä, että työturvallisuuteenkin liittyvät teemat menisivät tämän alle, mutta kun katsotaan niitä alatason tavoitteita, niin huomataan, että tämä kolmos tavoite käsittelee enemmän tällaisia niin kuin globaaleja terveysuhkia, kuten trooppisia sairauksia tai kehitysmaissa lapsikuolleisuutta tai tällaisia asioita, joihin meillä yrityksenä ei ole suurta vaikutusta. Eli ne meille tärkeät asiat, kuten turvallinen työympäristö ja sitten tällainen meidän tuotannosta syntyvien kemikaalien turvallinen tai tuotannossa käytettävien kemikaalien turvallinen hallinta, niin ne menee jo näiden meidän aiemmin valitsemien tavoitteiden 8 ja 12 alle. Eli tässä nähdään hyvin selvästi se, että minkä takia on tärkeää katsoa niitä alatason tavoitteita, jotta voi sanoa, mitä ylätason tavoitetta edistää. Ja sitten tavoite numero 9, joka oli valittu myöskin varmaan vähän osittain tämän otsikkonsa takia, koska toki tuo innovaatio on sellainen asia, joka on meille UPM:llä tärkeää. Mutta tässä on sama juttu, että kun katsotaan niitä alatason tavoitteita, niin tämän tavoitteen 9 painopiste on siellä vähiten kehittyneissä maissa ja niiden infrastruktuurin kehittämisessä. Eli tämmöinen innovaatio, mitä meillä UPM:ssä on, niin se me katsottiin, että menee tämän alatavoitteen 8.2 alle. Ja mikäli olette kiinnostuneet lukemaan lisää aiheesta, niin vierailkaa ihmeessä meidän verkkosivuilla upm.fi sieltä vastuullisuusosion alta. Löytyy myöskin nämä kestävän kehityksen tavoitteet ja sieltä löytyy sitten vielä tarkemmin tietoa esimerkiksi siitä, että miten nämä meidän UPM:n omat 2030 tavoitteet, miten me niillä tuetaan näitä meidän valitsemia YK:n kestävän kehityksen tavoitteita. Ja toki mikäli myöhemmin herää jotain kysyttävää, niin muhun saa myös aina mielellään olla yhteydessä. Alareunassa näkyy myöskin mun yhteystiedot. Eli siinä oli mun esitys. Kiitos kaikille mielenkiinnosta. Sen verran ehkä tähän loppuun vielä haluaisin sanoa, että tästä projektista, että tämä oli toki aikaa vievä ja osittain haastavakin projekti, mutta ehdottomasti myös erittäin tämmöinen niin kuin palkitseva projekti, että hyvin silmiä avaava ja se näiden YK:n kestävän kehityksen tavoitteiden niin kuin pohtiminen ja sen oman liiketoiminnan katsominen niin kuin vähän erilaisen näkökulman erilaisten lasien läpi, niin se varmasti meille kaikille, jotka tässä projektissa oltiin mukana, niin avasi uusia näkökulmia ja toi niin kuin sellaista uuttakin intoa siihen tekemiseen, että kannustan kyllä kovasti tämmöistä harjoitusta tekemään muitakin. Kiitos. Ja lai. Eli kiitokset Annalle Tampereella näinä VPN-ongelma-aikoina, niin ehdotettu ottaa riskiä siitä, että Tampereen ja Helsingin välillä olisi jotain breikkiä, joten esitys oli nauhoitettu, mutta Anna on siellä chatin päässä, eli jos haluatte kysyä jotain, niin se onnistuu. Muutamia kysymyksiä täältä on tullutkin. Mä voin tästä lyhyesti katsoa, mihin mä pystyn heti vastaamaan, ja Anna saa vastata siellä chatissa sillä välin, eli Mikael on kysynyt, miten valitut alatavoitteet näkyvät johtamisessa suhteessa UPM:n omiin vastuullisuustavoitteisiin. Eli jo silloin 2015, kun lähdettiin liikenteeseen, niin ehdottomasti haluttiin tehdä niin, että UPM:llä on omat tavoitteet, mutta ne on niin kuin alainattu, vedetty yhteen YK:n tavoitteiden kanssa. Eli kun me mennään kohti meidän omia tavoitteita, niin silloin me myös rakennetaan niiden YK-tavoitteiden rakentumista. Ja meillä on meidän 2030 tavoitteet, ja niitä seurataan koko ajan jatkuvasti, niistä raportoidaan johtajistolle, eli tavallaan siinähän ne tulee. Siellä on Aku kysynyt hyvän kysymyksen, että miten ulkoisten sidosryhmien odotukset huomioitiin. Eli UPM, niin kuin aika moni muukin yritys, tekee koko ajan olennaisuusarviointia, kysytään mielipiteitä. Esimerkiksi meillä oli viime talvena
avoin työkalu siitä, että kuka tahansa, koska tahansa pystyy jättämään meille kommentteja. Kysyttiin ihmisiltä, että mitkä heidän mielestään on UPM:n kaltaiselle toimijalle olennaisia kestävän kehityksen tavoitteita. Huomioitiin se, ja niin kuin Anna äsken sanoi, niin yhtenä esimerkkinä siitä, että nämä tavoitteet, ne elää ajassa. Eli esimerkiksi me uusittiin nämä meidän hiilidioksidiin liittyvät ilmastotavoitteet viime vuoden lopulla. Tuotiin sinne uudet tavoitteet, jotka olivat paljon tiukemmat ennen, koska maailma muuttuu tässä pikkuhiljaa koko ajan ympärillä. Onko meillä muita kuin sisäisiä indikaattoreita käytössä? Toki indikaattoreita joka lähtöön UPM:llä on varmaan satoja eri indikaattoreita. Vuosikertomuksessa löytyy se iso 2030 kehikko, jota me seurataan. Ja tietenkin niin nämä on ne olennaisimmat. Moni yritys on lähtenyt myös siitä, että he ottaa kaikki tavoitteet mukaan. Ja se on yksi vaihtoehto tehdä UPM:ssä. Me on päädytty tähän toimintatapaan. Me tiukasti käydään nämä alatavoitteet läpi ja mennään niillä eteenpäin. Sulla Lenita tähän väliin kommentoitavaa meidän toimintatavasta tai ylipäätään? No, mun mielestä on ollut hirveän mielenkiintoista kuulla, miten te olette käytännössä vieneet tämmöisen Global Compactin tarjoaman työkalun teidän valtavan kokoisessa yrityksessä, kansainvälisessä yrityksessä läpi eri yksiköissä, eri työntekijäryhmien keskuudessa. Tiedän, että se on ollut valtava urakka ja vienyt monta vuotta, mutta että on myös hyvä kuulla, koska Global Compact tarjoaa paljon erilaisia työkaluja, ja tämä on yksi varmaan niitä kysytyimpiä, kun mäkin olen jäsenyritysten kanssa, ylipäätään yritysten kanssa keskustellut siitä, että mikä vastuullisuustyössä erityisesti kiinnostaa, niin kiinnostaa se, että miten kestävän kehityksen tavoitteet viedään sinne oman yrityksen arkeen, miten ne saadaan strategiaan, miten ne läpäisee koko sen toiminnan ja todella niin kuin kehittää toimintaa vastuullisemmaksi. Te olette kyllä hyvä esimerkki siitä, te olette tehneet ison työn, mutta myös esimerkki siitä, että nämä työkalut toimii. Ja sen takia kannustankin kyllä olemaan yhteydessä kyselemään näistä työkaluista ja siitä tiedosta, mitä tällä valtavalla YK:n rakentamalla tietopankilla on käytössä. Ja mä uskon, että moni muukin yritys löytää sieltä sellaista, jolla juuri niin kuin oman yrityksen vastuullisuustyötä voidaan rakentaa juuri siitä näkökulmasta, joka on olennaista sille yritykselle, koska vastuullisuustyö on varmasti aika erinäköistä erilaisissa yrityksissä, eri toimialoilla, eri kokoisilla yrityksillä, resurssit on erilaisia. Kaikkien ei tarvitse tehdä näin isosti. Pienet yritykset voi poimia jotakin heille olennaista ja lähteä tekemään sitä kautta. Eli varmasti löytyy apua ja tukea Global Compactin työkalujen ja meidän kauttamme. Joo, ja toki me ollaan tällä hetkellä puhuttu siitä, että miten niin kuin UPM ylätasolla on tehnyt tätä työtä, miten me on asetettu tavoitteita. Mutta osittain kysymys tuli jo, että miten näitä oikeasti viedään sinne tehdastasolle, miten jokainen Jeppe meillä tietää, että näitä tavoitteita pitää viedä eteenpäin, miten se linkittyy hänen henkilökohtaiseen tekemiseensä. Ja me haluttiin viedä tässä eteenpäin, me aloitettiin itse asiassa pilotti tällä puolella jo muistaakseni 2017, eli UPM Raflatak, joka on reilun miljardin euron business UPM:n sisällä, tekee erinäköisiä tarra-etikettimateriaaleja, niin Bobby kertoo sieltä jälleen kerran nauhoitetun esityksen, että miten he ovat vienyt näitä tavoitteita ihan oikeasti sinne käytännön työntekoon. Ja Bobby, vaikka on 20 vuotta jo Suomessa asunut, niin tulee kertomaan tämän jonkun sortin ihanalla skotti-englanti-suomi-aksentilla, joten pyrkikää hän kuuntelemaan, mitä saatte selvää, ja muistakaa, että chattiin voi laittaa kuitenkin viestejä koko ajan, jos joku menee yli. Mutta otetaan seuraava video, kiitos. Okay, good day everybody, and my name is Robert Taylor. I'm Sustainability Director for UPM Raflatak. And thanks for the invitation to come and give you an insight into how we are integrating the SDGs to our everyday business and how we are making it relevant for people on the factory floor. I've been working for UPM now for nigh on 25 years, and 20 of those have been here in Finland and working with Sami, Anna and other sustainability colleagues to drive the agenda forward. And Bioforesight concept is one of those initiatives that we use to drive our agenda.
So let's have a look at the presentation. Okie doke, so BioForesight. Before I go to the BioForesight concept, maybe I'll tell you very shortly about RaffleTac. RaffleTac is the labeling business of UPM. And basically we make the label substrate that you find on all kinds of products, from the medicine in your medicine cabinet to the wine bottle you buy on a Friday evening, to the food in the fridge, to the shower bottle, and to everything else, through even to the summer tires you're now putting on your car. We're the second biggest labeling company in the world, and sustainability has been part of our agenda in the whole 40 plus years of our existence. And maybe just to take you back to the kind of background of where we are. I've been doing this, like I said, for 20 years. And whenever I went onto the factory floor, it was really difficult to make sustainability relevant for the factory workers, for example. They didn't understand the concept of sustainability. They certainly didn't understand what it meant for them, far less understand what UN SDGs are. And that was pretty much a very simple background to why we set BioForesight up. So BioForesight is a UPM-wide sustainability program. It's a framework that we are using now to create a strong sustainability culture. It's about increasing transparency and also demonstrating our commitment towards our long-term 2030 targets. But as I said, its biggest benefit is about engagement and how we make our promise a tangible part of everyday work, so that if I walk onto the factory floor, you know, and I can speak to somebody, they understand what sustainability means for them and how they are contributing to our performance going forward. And it was also a way in which we could align with the SDGs and also make those relevant for our business going forward. Anna has also already mentioned the fact that we are committed at UPM level to six of the SDGs, at least these are the ones we are focusing on. And that's also the basis for our operations. So how do we do this? Well, each site, we have 10 factories today, have the responsibility to define targets and KPIs which are within the company-wide framework. Okay, so at the company level we set 2030 targets, but each site is then responsible for defining their targets and KPIs to meet those targets. But also what's most important is that they are responsible for setting the pace towards which they will meet these targets. We actually wanted to make this voluntary in a sense, because we have factories which are at a further stage of development than others, and we wanted to make sure that we bring everybody along at the pace that suits them. So we will have a specific site roadmap, clear ways in which to measure and evaluate and audit, and of course each site also needs to be able to communicate internally but also externally what this means in practice. We mentioned UPM's six focus areas. Actually, in RaffleTac, we have added two more. And the reason we added two more is because in our specific business, we had specific issues around well-being, but also because of the nature of our business and our global reach, we had, a more significant risk related to corruption and bribery. That we wanted to make sure that we also addressed with this program. So the flexible approach within UPM allowed us to also pick up these extra two on top of the UPM focus six. And that's important. What I'm showing you now is part one of a three-part BioForesight scorecard. And I've picked an example specific to our Polish factory. And what you see on the left of this scorecard is the SDG that we
are aligning with. And that's really important, because this is the first time that we also communicate within the factory organization the SDGs and how they relate to our everyday business. And we take the sub-criteria, whether it's health and well-being, water, energy, responsible consumption, and we translate it into the KPIs in this middle column that is the everyday language of our factories. And that is incredibly important, because if I talk to somebody on the factory floor about health and well-being or water or energy, I need to also talk about the everyday things that they are working with, whether that's energy consumption, water consumption. We have a health and well-being plan. We talk about hazardous waste, etc. So it's important to also translate this into the language that the guys on the shop floor are using every day. Then we have our performance for the year. It's annually reported in line with the GRI reporting that we have also at corporate level. And that performance is set against the company 2030 target. And we can then clearly see where the factory is in terms of its performance and its status. Green being that we're on target or very close to target, yellow being we're below target, but the trend will allow us to get there on time, and red being we're well below target and work has not started or is just starting to get there. Okay. And the great thing about this now is that it gives a very easy to communicate slide, which the mill factory management can use to communicate internally to its own staff. But actually, we have been testing using this also with visitors, so customers, other key stakeholders. And this is already very easy to understand, visible demonstration of how we are performing against certain SDGs and KPIs. That's part one. This is part two, which picks up another set of KPIs here. And if the previous one was more focused on environmental issues, you can really see the more social focused topics coming through here, whether it's diversity, inclusion, people development, leadership, engagement and safety, for example. And I just also wanted to point out here that this is when you have this traffic light systems, you can pick up very quickly the two areas where actually we really need to put serious focus on. In this case, we have a perception that our diversity and inclusion activities in this particular factory are not at the level where we should be. And, you know, we have to take special effort to focus on that. The same with absenteeism. And, you know, we have a specific issue in that factory that we need to address. So this is also something that's good for picking those kind of things up. Okay. Then we have part three. And this is actually just highlighting things that are, you know, if you think about responsible sourcing, that's connected to multiple SDGs. So not one is specifically identified there. But then we also wanted to identify specifically activities in terms of stakeholder partnerships. Again, this could be connected to multiple SDGs, but it's very important. We have a UPM level share and care program where we're promoting different community activities, sponsorships, donations, volunteering, for example, and also NGO partnerships. So we also wanted to be able to recognize efforts there. So it's a very diverse set of scorecards, which allows us to monitor and evaluate performance. Then we created something called a bonus box, where, you know, there are other things that are going on in the factories which are great ideas. And, you know, they might be relevant just to the local circumstances, or they might be small things, they might be big things. But we also wanted to give the possibility for the factories to identify those and make them visible. And the Biofor site also, you know, from that perspective is really important, because we wanted to ensure that
the new innovations, the new ideas were also now being generated on the factory floor. A lot of the previous developments were maybe coming top down through the sustainability team, coming from management. But what we wanted to do now was actually also extract and kind of generate the new ideas that would take us to the next level. And if we can do that, then we actually do start to have a true sustainability culture, which goes through the whole organization. Just to make sure that we were consistent across our 10 factories, how we were reporting, of course, we made very clear definitions, which you can see here in this middle column. Those definitions are aligned with what Sami and the other teams in the other parts of UPM are doing. And this is consistent with our global reporting. But maybe the most important thing here was we also identified who is responsible for setting the targets, for reporting, and actually the development going forward. And this was really important also to make it visible to factory management, senior management, middle management, but also the people on the shop floor, that this is not the preserve of sustainability experts like me. The operations manager, HR, the general manager, they all have a very important role to hear. And again, this is important in terms of integrating sustainability to the whole organization. It's not just the environment manager. And we have done that for all of the targets and all of the KPIs, so that that is clear for each of the parts of the scorecard. Now, how do we know if the culture is kicking in? Well, we have now seen over the last couple of years, obviously the performance developments, but we've also seen now local initiatives kicking in, which are being proposed and developed locally without the direct input of the sustainability team. And this is just some examples from Poland, from Wroclaw, in terms of renewable energy, energy management. In Tampere, we had the lighting retrofit. So these are three examples. Then we know in Scarborough, even just having electric car charging points. So you start to see that there are bigger things and there are smaller things, and they are all relevant. In Mexico, you know, we had our employees donating 116 toys to help children living in low resource settings. These are examples where we are also making sure that this is going global. It's not just Finland, it's not just UK, France, it's actually happening in other sites too. Okay. And again, this is Changshu factory. And I think what's really interesting is that the Biofor site helped us also communicate to the local authorities in China about our performance. And this also had a direct impact on how we were graded, also in terms of local fiscal measures, so taxes and the taxes we are due to be paid. If you're recognized as a green company, you actually have lower taxes. And I think Biofor site from that perspective also was very important in communicating and securing that recognition. So those are examples of Biofor site in action. And there's another three actually, Poland, Brazil, Cape Town, South Africa. So these are all really interesting when you get to them. And maybe the one thing to mention here is that the people who are innovating these or coming up with the ideas and deliver them, they take a personal pride in this, and they put a huge amount of extra energy into doing this. And I think that's also a very good measure of the culture kicking in, but also, you know, the rewards that come from that and feeling that you're part of this sustainable development journey. Just to summarize then, I think the key achievements so far, I think obviously the fact that we have now 10 factories with very clear and detailed long-term targets. All the scorecards have been completed. The culture starts to appear through these local initiatives. In terms of performance, we've already got four factories and one terminal converted to 100% renewable
electricity. And, you know, 2 years ago, this was not the case. We see a clear reduction now in our carbon emissions. We have good performance in terms of our supplier code responsible sourcing. Team effectiveness index is visible. You know, we're being visible also in these kind of issues. Previously, we were communicating a lot about environmental topics. Now we're also making those social sustainability topics also very visible to management and the shop floor. So these are just examples of the key achievements, but I think we've come a long way in a short time, and the Biofort site has certainly taken us there. And this is the message that we have for everybody. You know, it's about working together and creating this more sustainable future. And of course, as the labelling part of UPM, we always want to say that labels matter. So the next time you pick up your wine bottle or your medicine bottle, have a look at the label and think about how sustainable it might be or not. So, hey, thanks for the opportunity to introduce our Biofort concept to you. And we are now more than willing to answer any questions that you might have on this concept and how we've introduced it to the organisation. Eli kiitokset Bobille esityksestä. Eli totta kai niin UPM:lle kuin kaikille muillekin yrityksille oikeasti suurin haaste on viedä nämä hienot ideat, hienot tavoitteet sinne, missä asiat oikeasti tapahtuu. Me usein puhutaan täältä UPM:n pääkonttorilta, ei tule muita päästöjä kuin kalvoja, niitä tulee liikaa, mutta tehtäällä oikeasti tapahtuu ne asiat. Ja mä tykkäsin kovasti tuosta Bobin kommentista, että ihmiset oikeasti, kollegat, niin kollegat ottaa, ne on ylpeitä. Se työ saa ihan uuden merkityksen siinä kohtaa, kun nähdään, että asioita tapahtuu. Ja se on ollut ehkä meille se hienoin opetus tässä. Ihmiset ymmärtää, että työllä on tarkoitus. Että se ei ole pelkästään sitä, että mennään 7 sinne ja lähdetään 4 kotiin, vaan niin oikeasti saadaan hyviä asioita aikaan työn ohella, ja se työ auttaa maailmaa muuttumaan parempaan paikkaan. Tuolla oli hyviä kysymyksiä linjoilla. Mä otan yhden Ritan kysymyksen ja mä linkkaan saman tien sen tähän SDGn kuvioon ylipäätään. Eli SDG, niin kuin kaikki vastuullisuus, pitää oikeasti nivoa osaksi sitä normaalia tekemistä. Et jos meillä on jotain ylimääräistä, joka on niin kuin liimattu tarralla siihen kupeeseen kiinni, vaikka Bobi Tarra-bisnestä edustaakin, niin ei se toimi. Ja yksi esimerkki tästä, että toki niin kuin vastuullisia hankintoja, sitä konseptia on kehitetty monta kymmentä vuotta. Ja meidän vuosikertomuksessa oli hyvä esimerkki siitä, oltiin Thaimaassa tärkkelyshankintoja paperintekoon, tarvitaan tärkkelystä, eli tavallaan mentiin sinne työntekijöille ja luotiin konsepti, millä tavallaan työntekijät, jotka on sillä pelloilla, eli mentiin sinne niin pitkälle kuin mahdollista toimitusketjua, millä he pystyvät oikeasti niin kuin kertomaan, mitkä on niitä haasteita, niin poispäin. Ja ei tavallaan asioita ei tehdä SDGiden vuoksi, vaan kun ne SDGt on osa sitä strategiaa, osa sitä jokapäiväistä toimintaa, niin silloin se voi toimia. Se ei ole ylimääräistä, vaan niin kuin siellä koressa. Ja se, mitä me tällä hetkellä tehdään, Raflatak oli se pilotti, nyt meillä UPM Banneri etenee vastaavalla, ja UPM Sellu on toinen, joka vie tällaista samaa konseptia eteenpäin. Ja toki mekin opitaan tässä koko ajan. Eli tämä on meille uutta. Mutta onko niin, että kun tekin olette olleet vastuullinen yritys aikaisemmin ja varmaan tehneet niin kuin paljon, niin auttako tämä prosessi, tämä työkalu, jonka Global Compactille tarjosi, niin tavallaan niin kuin näkemään paremmin, että mitä te olette jo tehneet ja ehkä niin kuin strategisemmin rakentamaan sen vastuullisuuden kokonaisuuden niin kuin eri liiketoimintoihin? Eli tuliko siitä niin kuin jotenkin sellaiseen niin kuin paremmin rakennettua ja ymmärrettävää tätä kautta? Joo, siitä tulee paremmin jäsenneltyä, sitä on helpompi johtaa siinä kohtaa. Ja niin kuin hyvä esimerkki siitä, eka Anna kertoi siitä, että mitkä oli UPM-tason, konsernitason, eli 19 000 meikäläistä, mitkä on relevantteja siellä. Mutta sitten Bobin esityksessä näkyy, että esimerkiksi Puolan tehtaalla, niin se oli eri asioita. Ja ei ole niin kuin yhtä
muottia, yhtä totuutta, joka on kaikkialla, vaan niin se pitää miettiä joka kerta paikallisesti, mikä on relevanttia siellä paikallisesti, ja mennä siihen mukaan. Ja se on se äärimmäisen hieno homma. Totta kai samaan aikaan, niin tietenkin tämä on auttanut meitä. Global Compact on siinä hieno, että me päästään osaksi isoa tavallaan niin kuin verkostoa. Me haluttiin mennä leadiin mukaan. Me halutaan niin kuin oppia, ei pelkästään meidän kollegoilta, kilpailijoilta, joilta niiltäkin toki opitaan paljon, mutta myös niin kuin muilta aloilta, muilta yrityksiltä, eri kokoisilta, eri näköisiltä, eri puolilta maailmaa olevilta. Ja siihen taas Global Compact antaa meille hyvän mahdollisuuden. Ja sitä varten me ollaan siellä mukana ja tavallaan ollaan sitouduttu siihen, että myös niin kuin välitetään tätä viestiä eteenpäin. Että on varmaan niin kuin meillä on monta vastuullisuushenkilöä, niin kuin Anna, Bobi ja minä, me tehdään tätä niin kuin päätyäksemme. Mutta on niitäkin yrityksiä, missä on vähemmän resursseja ja Global Compact antaa mahdollisuuden oppia. Mutta tässä kun sä mainitsit tuon kansainvälisen verkoston ja muut, niin se on mun mielestä ihan olennaista ja ehkä niin kuin, tai olennaista Global Compactin näkökulmasta. Että vaikka me tarjotaan kansainvälinen verkosto, me tarjotaan valtavan laaja kansainvälinen verkosto. 166 maailman maata on tässä mukana, käytännössä koko YK. Ja kun ajatellaan, että varmaan kun lähdetään tekemään vaikka bisnestä, tämähän on bisneksen tekemistä, vaikka kyllä, tehdään hyvää, tehdään kannattavaa, menestyvää bisnettä, turvataan yrityksen tulevaisuuden menestys vastuullisella tavalla, niin tässä on varmaan niin kuin helpompi lähestyä erilaisia yrityksiä eri puolilla maailmaa, koska tämä arvomaailma jaetaan yhdessä. On tämmöinen YK-julistuksiin, sitoumuksiin, sopimuksiin perustuva viitekehys, joka oikeastaan tunnetaan kaikkialla maailmassa. Niin se helpottaa varmasti myös bisneksen tekoa ja sieltä voi löytyä myös uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Koska mun mielestä tämä on tämä hieno puoli. Global Compactissa aina on korostettu sitä, että vaikka tehdään asioita vastuullisesti, se tehdään myös kannattavasti ja niin, että turvataan yrityksen menestys tulevaisuudessa. Joo, ja etenkin näinä aikoina, kun puhutaan koronasta, niin suurinta vastuullisuutta yrityksille on se, että ne pysyy elossa. Niin yksinkertaisesti kuin se onkin. Ja totta kai samaan aikaan mietitään, miten mennään eteenpäin, niin onhan se äärimmäisen tärkeää hakea sitä oppia sieltä ulkomailta. Mä muistan, kun mä olin toissa vuonna New Yorkissa, mulla oli silloin 2 hattua päässä, sinua oli niitä ollut palkattu vielä silloin, niin siellä oli paljon eri maiden edustajia kysyä, että kun te olette Suomessa niin hyviä tässä ja te olette hienoja ja te olette maailman onnellisin kansa ja yritykset menestyy, niin mitä kaikkea me voidaan viedä? Ja pitää muistaa, että Global Compact on myös niin tavallaan yksi foorumi viedä omaa osaamista ulkomaille, koska me oikeasti ollaan hyviä, me ollaan turhaan vaatimattomia tällä puolella. Täällä on muuten tullut yksi kysymys, johon halusin tässä heti vastata. Tässä on puhuttu paljon yrityksistä ja UPM on esimerkkinä, mutta Global Compactiin ovat tervetulleita myös yhteisöt. Meillä on nytkin yhteisöjä jäseninä ja täällä Jussi kyseleekin, että mitä tämmöinen yhteistyö voisi olla yhteen, tai mikä merkitys Global Compactilla voisi olla yhteisölle. Ja mä näen juuri tässä sen verkoston tuoman edun myös yhteisölle, eli mahdollisuus päästä mukaan tekemään yhteistyötä suomalaisten ja kansainvälisten yritysten kanssa, oppia itse vastuullisuustyöstä, mutta yhteisöllä on hirveän paljon annettavaa yrityksille siitä, että miten vastuullisuutta voitaisiin esimerkiksi edistää suurten suomalaisten tai kansainvälisten järjestöjen kanssa, kuten esimerkiksi YK on. Me ollaan tässä taustalla vahva kansainvälinen järjestö ja sen takia toivotan niin kuin todella lämpimästi mukaan suomalaisia järjestöjä myös tähän toimintaan, tekemään sitä se vastuullista, vastuullisuudesta sellaista hyvää yhteistyötä yritysten kanssa, ja mä uskon, että yhteisöt hyötyvät siitä myös. Täällä on hauska kysymys nimimerkiltä, ZZ, ehkä tämä kuvaa niin kuin etäkonttorimeininki aina silloin tällöin, kun vähän alkaa väsyttämään, mutta tuleeko SDG-ideat jollain tavalla eri tavalla kohdelluiksi, kun ideoita tai innovaatioita yleensä käydään läpi? Ei missään tapauksessa, koska vastuullisuudessahan olennaista on se, että me nähdään se koko kuva, se on se ympäristö, sosiaalinen ja taloudellinen. Ja kaikkein parasta yritystoimistossahan on se, että jos me pystytään innovoimaan niitä asioita, jotka kontribuoi samaan aikaan näihin kaikkiin. Esimerkiksi muutama vuosi sitten Global Compactilla oli esimerkkejä niin kuin tuotteista, jotka auttaa ja SDG-tavoitteita eteenpäin. Ja yksi niistä oli meidän niin kuin mäntyöljypohjainen
biodiesel. Ja ei sitä silloin, kun sitä alettiin kehittämään 2007, mietitty, että siellä on joku STG tulossa, vaan mietittiin raaka-ainetta, mitä meillä on, mietittiin megatrendejä ilmastonmuutosta, ja samaan aikaan se osuu nykyään suoraan STG-tavoitteisiin. Eli kyllähän ne STG-tavoitteet, innovaatiot, jotka niin kuin tuo tällä puolella arvoa, kyllähän niiden samaan aikaan pitää tuoda sitä liiketoiminta-arvoa. Ja sillä tavalla niitä viedään eteenpäin. Ja siinähän yritysten rooli on äärimmäisen iso, koska oikeasti me pystytään tuomaan niitä ratkaisuja. Joo, ja tässä on nyt paljon puhuttu jo ennen koronakriisiä siitä, että nämä kestävän kehityksen tavoitteet, jotka on universaaleja, koskettaa kaikkia ihmisiä, kaikkia valtioita, kaikkia yrityksiä ja muita toimijoita, niin niiden edistymisessä ollaan jäljessä. Ja pitkälti niin kuin tämä jäljessä oleminen johtuu siitä, esimerkiksi että ilmastonmuutos tulee rajumpana kuin mitä 2015, kun tavoitteista yhdessä sovittiin eri valtioiden kesken, ajateltiin. Ja se vaikeuttaa jo sellaisenaan kaikkien muiden tavoitteiden toteuttamista. Ja nyt kun mietitään tätä koronan aiheuttamaa kurjuutta kaikkialla maailmassa ja sitä taloudellista ja sosiaalista ahdinkoa, mitä tämä terveysepidemia on tuonut, niin ollaan entistä enemmän sen tilanteen edessä, että meidän täytyy kiihdyttää kestävän kehityksen tavoitteiden saavuttamisvauhtia ja löytää uusia keinoja niiden tavoitteiden saavuttamiseksi. Että pitäisi saada aikaan semmoinen positiivinen kierre, ja mä itse näen, että se lähtee yritysten kautta. Yritykset pystyy tuomaan oikeasti sen teknologian ja ratkaisut ja innovaatiot, jolla näitä haasteita ratkotaan, ja jolla myöskin sit yritykset löytää uusia liiketoimintamahdollisuuksia ja uutta tapaa menestyä, luoda työpaikkoja ja synnyttää se positiivinen kierre, jota tämä maailma tarvitsee tämänkin epidemian jälkeen. Sitten haluan vielä semmoisen mainita, että jos käytte tutustumassa ja olette kiinnostuneet näistä asioista, niin tuolla unglobalcompact.org-sivuilla on valtavasti materiaalia, muun muassa näitä työkaluja, mutta siellä on myös ihan tähän COVID-19 koronavirukseen liittyvä osio, jossa on valtavasti tietoa. Siellä on viikoittain ilmaisia webinaareja. Tänäänkin on ollut yksi aiheena kestävä rahoitus, joihin kuka tahansa voi osallistua, ja siellä käydään erittäin hyvää keskustelua juuri tästä tilanteesta ja haetaan ratkaisuja siihen, että mitä tehdään, kun kriisi laantuu ja halutaan rakentaa kestävää kasvua ja viedä kestävän kehityksen tavoitteita yhdessä eteenpäin. Eli siellä kannattaa ehdottomasti käydä myös tutustumassa. Meillä on vielä muutama minuutti aikaa, tarkemmin sanottuna 3, että nyt chatti kuumaksi. Huomasin ainakin, että Riita Miltonilta on heittänyt äärimmäisen hankalan kysymyksen. Puhutaan vaikutusten mittaamisesta. Se varmaan taitaa olla yksi mun lempiaiheita, koska se on niin pirun hankalaa ihan oikeasti, että miten mitataan niitä. Yksi asia, mitä UPM on pyrkinyt tuolla puolella tekemään, on tehty niin sanottuja EMAS-raportteja viimeiset 20 vuotta. Me laajennettiin Euroopasta EMAKset Uruguayhin, Kiinaan. Nyt on pyritty tavallaan tuomaan sitä niin kuin laajempaa yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Esimerkiksi me raportoidaan nykyään suht avoimesti paikkakuntakohtaisia tai niin kuin aluekohtaisia verojalanjälkiä tai tehdaskohtaisia verojalanjälkiä vastaavia. Eli haluttiin laajentaa se siitä ympäristöpuolesta pelkistä tonneista, joita kaikki ympäristömiset tietenkin rakastaa. COD on hieno asia, mutta ei kukaan muusta ymmärrä kuin me. Mutta haluttiin viedä sitä tolle puolelle. Mutta se on niin hyvin mielenkiintoinen aihe, ja ehkä me voitaisiin miettiä Global Compact Suomen piirissä jotain keskustelua vaikutusten mittaamisesta, koska se on niin hyvinkin korkealla tällä hetkellä agendalla, ja ei siihen kukaan keksinyt oikeastaan vielä niin lopullista tapaa, miten sitä pitäisi tehdä. Kaikki hapuillaan pimeydessä samalla tavallamme, mutta ehkä jos me tehdään kimpassa, niin päästään siinä pidemmälle eteenpäin. Mutta tämä on mun mielestä juuri se niin kuin hieno asia, että me voidaan löytää yhdessä yritysten kesken, yhteisöjen kesken, eri toimijoiden kesken aikamoisia uusia ratkaisuja täällä Suomessakin. Ja me voidaan tämän verkoston parissa kehittää uusia yhteistyömuotoja ja löytää jopa työkaluja siihen, että näitä niin kuin Suomen kannalta olennaisia ongelmia myöskin voidaan ratkoa. Ja tämä on mun mielestäni tosi tärkeää, mutta sen takia mä toivonkin, että hyvin moni
moni siellä ruudun toisella puolella olisi yhteydessä. Jos vähänkin kiinnostaa Global Compactin toimintaa, niin mielellään annetaan lisää tietoa siitä, miten tähän toimintaan pääsee mukaan ja mitä se edellyttää. Olette kovasti tervetulleita vastuullisuustyöhön ja kehittämään vastuullisuustyötä täällä Suomessa. Ja ei tiedetä, mitä, täällä on hyvä kysymys koronasta, ei tiedetä, miten se vaikuttaa. Toki se on tällä hetkellä niin kuin toivon mukaan ohimenevä asia, mutta jatketaan tätä keskustelua, puhutaan SDGistä. Itse asiassa halutaan järjestää tästä lisää keskustelua. Chatit toimii kivasti, virukset ei leviä siinä samalla. Joten laittakaa kalentereihin 28.5. tullaan järjestämään Twitter-chatti SDG-tavoitteista. Eli tavallaan Global Compact tulee ottamaan enemmän roolia viemään näitä asioita eteenpäin. Ja muistakaa ottaa Lenitan yhteyttä tai vaikka meihin, miten asioita mitataan, koska yhteistyöllä mennään eteenpäin. Mutta aika on loppu. Me kiitetään kaikkia osallistumisesta tähän. Tämä ei ehkä ihan ollut sama kuin olisi ollut auditoriossa kunnon keskustelu, mutta tämä oli turvallisempi tapa tehdä tämä tänään näin. Kiitokset mun puolesta. Kiitoksia myös mun puolesta ja toivotaan vilkasta keskustelua tämän jälkeen. Ja tuon 28.5. lisäksi mä haluan muistuttaa yhdestä päivämäärästä, joka on kesäkuun puolella 15-16 päivä. Silloin on tekeillä maailman suurin digitaalinen yritysvastuutapahtuma ja se pohjautuu juuri siihen, että Global Compact täyttää 20 vuotta ja sinne tulee osallistujia ympäri maailmaa ja suomalaiset vastuullisuusasioista kiinnostuneet ovat sinne tervetulleita. Tästä annamme myös lisätietoa lähempänä. Kiitos. Kiitoksia.